Nyt me lähdetään vahvasti, voimakkaasti liikkeelle, tehokkaasti. Eli lähdetään tällä C9-kehonmuokkauspaketilla liikkeelle. Mulla Oi, siis ainakin sisään. on sellainen tilanne, että just näiden pyhien jälkeen niin on jäänyt liian pitkälle päälle se, että ne konvehdit ja muut tommoset, mitkä ei hyödytä todellakaan sitä kehoa niin kuin pitkällä tähtäimellä, niin se on jäänyt päälle sellainen, että ne maistuu niin kauhean hyvältä vieläkin. Ja mä oon tehnyt itse päätöksen, että nyt se loppuu. Ja tämä C9 on yksi työkalu tämmöisessä tilanteessa, mutta se lähtee siitä päätöksestä. Ja voi olla, että sulla on samanlainen olo, että mulla on ainakin semmoinen pöhöttynyt ja turvonnut olo, ja nyt se niin kuin saa riittää. Ja tämä C9-kehonmuokkausohjelma on tällainen uudelleen startti siihen kehoon. Tämä stoppaa ne huonot vanhat tavat, joista haluaakin päästä eroon, ja tässä oppii uusia tapoja tilalle. Ja mä heti sanon tähän alkuun, että tämä ei ole sellainen mikään laihdutuspaketti ja mikä kuin ihme tämmöinen ohjelma laihduttamiseen, että ei todellakaan, me puhutaan hyvinvoinnista ja terveydestä ja katsotaan niin kuin pitkällä tähtäimellä näitä asioita. Eli tämä on tämmöinen askel kohti terveempiä elämäntapoja. Täältä saa tosi hyviä vinkkejä, niin mitä positiivisia muutoksia, mitä voi tehdä esimerkiksi ruokavalion suhteen ja kiireisessä arjessa, mikä meillä kaikilla nyt on enemmän tai vähemmän. Ja anteeksi, mun puhe keskeytyy välillä, mä klikkailen ihmisiä tänne linjoille, nyt meitä on 130 täällä, ihanaa. Joo, eli tämä C9-ohjelma on 9 päivän ohjelma nimensä mukaisesti. Ja se menee niin, se on prosessi, ja ne 2 ensimmäistä päivää on kaikkein tiukimmat ja haastavimmat. Ja sitten 3-9 päivät, ne on jo oikeasti todella paljon helpommat, että välillä tulee sitten siellä vaiheessa sellainen olo, että mä en edes jaksa syödä kaikkea, mitä tähän ohjelmaan kuuluu ja mitä mun päivän aikana pitäisi syödä. Ja tähän kuuluu aloe vera juomat, ja ne voi valita mitkä juomat. Tähän kuuluu tuo meidän ultraproteiini, joka on soijapohjainen. Ja se on semmoinen aterian korvike, toi meidän proteiini, että se on enemmän kuin proteiini, se on tosi ravintorikas, että se on rikastettu ravinteilla, niin se on ihan semmoinen aterian korvike. Tossa yksi vinkki arkeen sitten niin kuin myöhemminkin. Meilläkin urheilijaperheenä todellakin on käytössä nämä Foreverin proteiinit. Ja koska ne 2 ensimmäistä päivää on semmoista tiukempaa, koska silloin ei syödä salaattia tai muuta semmoista ruokaa, niin mä suosittelen, että ajoittaisi tämän aloituksen sillä lailla, että se on esimerkiksi viikonloppuna tai kun on vähän kevyemmät päivät tiedossa joko töissä tai niin kuin, jos harrastaa liikuntaa tai urheilee muuten paljon, ettei aloita silloin, kun on kaikkein haastavimmat päivät, koska oikeasti ne energiatasot on niin paljon pienemmät kuin normaalisti. Se on ihan tarkoituksella näin, että tavallaan niin kuin keholle tulee semmoinen pieni positiivinen shokki, että nyt niin kuin startataan uudelleen. Totta kai se keho on tottunut, ne mahdolliset sokerit ja kahvit pyörii siellä, ja niistäkin on tarkoitus tässä niin kuin päästä eroon, niin se tuntuu kropassa, kun ne lähtee liikkeelle. Mutta sitä ei kannata pelästyä, vaan mä ainakin koen sen niin kuin positiivisena asiana, kun mä ymmärrän, että mitä siinä tapahtuu. Vaikka nämä 2 ekaa päivää on tiukat, niin mä nyt heti muistutan, etten vaan unohda, kun tämä on tosi oleellinen osa mun mielestä tätä C9, on ne sallitut lisäruuat. Ja ne on sillä lailla, siis tämä on huippuammattilaisten tekemä, perustuu tieteeseen ja tutkimukseen tämä paketti, että voit luottaa siihen, että on todella hyvin ja ajatuksella ammattimaisesti tehty. Ja nämä lisäruuat, mitä tämmöiset sallitut on, mitä tähän kuuluu, niin ne on sellaisia, että ne kuluttaa enemmän sitä energiaa kuin tuo sun kroppaan.
Eli niihin kannattaa varautua jo ennen kuin sen ohjelman aloittaa, eikä niin, että sitten nälkäisenä lähtee tuonne kauppaan rääpimään niitä kaikkia vihanneksia ja muita sallittuja, vaan että ne on valmiina jo kotona. Toinen sellainen vinkki, mitä kerron, niin on se, että kannattaa vähän keventää sitä ruokavalioa ennen kuin aloittaa, ettei se tuu ihan kauheana pommina sinne kehoon sitten yhtäkkiä tällainen niin kuin terve startti. Apua, tukea on tiedossa. Me aloitetaan yhdessä isolla porukalla tekemään tätä viikolla 4. Meillä on perustettu Facebook-ryhmä, meillä on perustettu WhatsApp-ryhmä, sä pääset niihin mukaan, siellä tulee apua, tukea, siellä tulee reseptivinkkejä ja tulee mitä vaan kysyttävää, niin aina löytyy vastauksia sitten, että ihan varmasti onnistut. Niin kuin meidän kaikilla tuotteilla Foreverissä, niin on 90 päivän tyytyväisyystakuu, ja se pätee myös näihin kehonmuokkausohjelmiin. Eli jos sä et jostain syystä tykkää, oot tyytyväinen, niin sä saat rahat takaisin. Tämä paketti maksaa 171 €, ja nämä lisäravinteet, niin nämä riittää tämän ohjelman jälkeenkin. Ja hei, tuosta proteiinista piti vielä sanoa se, mä oon laittanut myös tuon suklaaproteiinin mukaan, niin tässä saa valita nuo juomat, että millä juomilla tämä tulee ja onko se suklaa vai vaniljaproteiinilla. Mä puhun noista juomista enemmän tähän kohta, mutta tähän kuuluu toi kuitu ja sitten toi Therm lisäravinne. Irmeli. Ja yksi mä kerron vähän tuosta Thermistä, koska se on semmoinen, ymmärtää mikä on proteiini, juomat kuulette kohta, ja sitten mitä on kuitu, mutta mä kerron tästä Thermistä. Eli se on sellainen, joka lisää energia-aineenvaihduntaa, se sisältää C-vitamiineja, B-luokan vitamiineja, eli tämmöisiä vitamiineja, jotka just boostaa ja pitää sitä energia-aineenvaihduntaa käynnissä, vähentää väsymystä ja uupumusta, että se niin kuin piristää. Tämä sisältää vihreätä teetä, guaranaa ja vihreätä kahvia. Nyt vaan tekemään se päätös, että sä haluat sitä muutosta, ja uskon, että todellakin keho kiittää. Mä en ole ikinä kuullut, että sellainen, joka tämän ohjelman on tehnyt, ei olisi tyytyväinen, tai saanut jotain tuloksia, joka oikeasti noudattaa tätä ohjelmaa. Että on todella toimiva ja laadukas ja tehokas.